Joo, joo. Näin. Sama noin. Tällä lailla. Kyllä. Hei hei. Sonbarga journalisten avises, mikällä gilli mai oallukat ei mahti lohkat. Ääner saamelaisat ei mahti challingielaset. Manka saamelaisi le saamikielä challingielän odas ja amas. Kau nyt sumoatte saami avissa ja buahka rahtse rudalatsat, mutta anke kalkita koksa veittis kouluit. Kau nyt kolma saami avissa. Kuoftas challe saamikilli ja oktafas tarugilli. Tahille me tuossa mahti kerta vahkus. Saami avisi vuolikis lohki logikäjil. Almuhedjit ei paljon oste almuhuusai tain avisin. Jos saamikielä haavissa kalikte täytsi pähtäikistä, miä tarpsa ruhtatuorias tahtas. Tarvituhtima kielillä ei mähti puhua saamelaisia lohkaa saamekilliä. Ja missä lähtee tantihti unnen lohki, tohti puhua kuektimplätsyähtä lohki. Kun unnen lohki, tällä maita ei vättis, vaitsu fiitnodai oasti, anmutus ei avisas. Mi saamit mi assat neljä rihkas. Ja minäkin mihtumierillä shottat miehtä saami avissan. Millä hui viittis. Semmäsellä minäkin sunnan resurssit nuotta. Ei lähteä peräälki toimahit saami avissa. Tuostaas ilmemme magasiinna saamikilli. Lassin avisseide ja magasiineide almui saami laakadussa kirjit saamikilli.